EU-maista kaiken kaikkiaan haki viime vuonna turvapaikkaa lähes 1/4 miljoonaa ihmistä. Sampo Terho, onko tästä Suomeen tulevasta joukosta, mitä heitä on 3-4 tuhatta, onko siitä pidetty nyt kohtuuton meteli? No en sanoisi kohtuuton, onhan tämä niin kuin nousu, turvapaikanhakijoiden määrä nousu ollut niin järkyttävää, että meillä on ollut noin 15 vastaanottokeskusta tähän asti, ja nyt puhutaan, että yhdessä vuodessa täytyy rakentaa 50 lisää, niin ei siitä todellakaan liikaa puhuttu. Mä en ymmärrä, mihin toi perustuu, koska samanlainen piikki oli muistaakseni 2004 hyvin lähellä sitä lukua, missä ollaan nyt. Ja se kääntyy laskuun. Ja itse asiassa tämä piikki, mistä puhuit, niin se on ikään kuin kääntymässä laskuun jo. Sehän johtuu Somalian tilanteesta, Afganistanin huonontuneesta turvallisuustilanteesta ja siitä, että Ruotsi ja Norja ovat ikään kuin tiukentaneet käytäntöjään turvapaikkahakijoiden suhteen nimenomaan Irakista tulevien turvapaikkahankijoiden. Ja Suomi on nyt itse asiassa tehnyt täsmälleen saman kuin mitä Ruotsi ja Norja tekivät. Eli kun YK totesi, että Irakin turvallisuustilanne on parantunut, niin sen jälkeen Suomi heti muutti käytäntöjään samalla tavalla kuin mitä Ruotsissa ja Norjassa tehtiin. Tässä on kyse sekä näistä suhdannevaihtelusta, mitä tapahtuu maailmanpolitiikassa, että miksi ihmiset hakeutuu, että sitten todella tästä puutteesta, että EUlla ei ole tällä hetkellä toimivaa yhtenäistä maahanmuutto- ja myöskin pakolaispolitiikkaa, ja se tarvittaisi, koska muuten siitä seuraa tämmöistä sisäistä pallottelua ja vuorottain tiukentamista ja löysentämistä, ja myöskin sitten tämä laittomasti jo pitkään maassa olleiden, se ei ole Suomen ongelma, mutta esimerkiksi Espanjassa ja Ranskassa todella on pari vuotta maassa olleita. Tämä EU-tasolla ratkaistava asia. Niin ehdottomasti tässä tämä maahanmuuttopolitiikka täytyy ratkoa eurooppalaisella tasolla, mutta minä ottaisin tämän periaatteellisemman linjauksen. Meillä on Euroopassa tällä hetkellä 8 miljoonaa laitonta siirtolaista. 8 miljoonaa ihmistä elää normaalin sosiaaliturvan työlainsäädännön ulkopuolella lainsuojattominen näissä yhteiskunnissa. Kun tätä 100 vuoden päästä katsotaan, niin sitä ihmetellään tätä nykyistä tilannetta maailmassa. Vähän niin kuin orjakauppaa mietitään, että kuinka on mahdollista, linnut lentävät rajojen ylitse, mutta ihmiset tulevat lainsuojattomiksi ylittäessään rajan. Ja tämä on kysymys, joka esitetään jokaiselle. Katsoitte äsken inserteistä poikaa. Katsoitteko sitä silmiä, sitä maahanmuuttajan poikaa? Mikä sieltä loisti sieltä silmistä? Sama ihmisen sielu kuin jokaisessa meissä. Tämä on ihmisarvokysymys. Minä tunnistan sen seikan, että meidän täytyy lähestyä tätä asiaa myöskin niin, että kun Suomeen tullaan, noudataan Suomen lainsäädäntöä, opitellaan suomen kieli, tullaan osaksi tätä, tullaan uussuomalaisiksi tai ruotsin kieli, tullaan uussuomalaisiksi. Mutta tämä on mieletön tilanne maailmassa tällä hetkellä, että rajan ylityksestä tulee kriminalisoinnin kohde. 1,5 vuotta ihmistä istuu vankiloissa, Tämä on suorastaan naivi kommentti siinä mielessä, että eihän tässä nyt ole kysymys siitä, onko heillä sielua vai ei. Totta kai heillä on sielua, totta kai heillä on ihmisarvo, mutta eihän se ole tarkoita sitä, että rajat voidaan poistaa. Ihan käytännön ongelmat siinä tulee vastaan, jotka hyvin tiedät. Me olemme Euroopasta poistaneet rajat. Suomen pakolaispolitiikkahan perustuu nimenomaan siihen, että ei me täällä jätetä ketään roikkumaan ilman päätöstä. Odottamaan päätöstä liian pitkään, vaan nimenomaan pyritään mahdollisimman nopeisiin päätöksentekoon, jotta me voidaan käännyttää ne, jotka eivät saa turvapaikkaa. Täynnä ihmisiä odottamassa. Joo, mutta ei se sillä tapaa vuositolkulla on niin. Harmaita identiteetittömiä ihmisiä. Mutta se on kyllä totta, että jos katsoo, niin syynsä siinä on, että ihmiset pyrkii Eurooppaan ja myöskin Suomeen. Harva suomalainen maksaa itsensä kipeäksi, että tulee salakuljetetuksi esimerkiksi Marokkoon, Tunisiaan tai Irakiin. Minkä takia? Ja sitten se taloudellinen eriarvoisuus, ja varsinkin nyt kun talousvaikeuksissa kehitysongelmat korostuu, niin sehän sitä tekee. Minkä takia kokoomus juuri tiukensi linjansa ehkä viikko sitten tähän asiaan? Haluatteko te näihin maahanmuuttokriittisten ääniä? No, mä luulen, että se linjan tiukentaminen on enemmän kyse siitä, että saadaan selkeyttä näihin pelisääntöihin. Oho. Mutta että jos puhutaan sitten siitä, että minkälainen maahanmuuttopolitiikka meillä yleisesti pitää olla, niin kyllä meillä pitää olla aika tolerantti maahanmuuttopolitiikka. Kuitenkin, että tiukennatte aivan olennaisesti, hallitus tiukensi, lähti liikkeelle hyvällä ohjelmalla. Ja nyt on voimakkaasti tiukennettu vaalien alla. Tässä on kysymys totta kai siitä, että tämä täytyy olla hallittu tämä maahanmuutto. Minä korostan edelleenkin sitä, että Suomessa toimitaan Suomen lainsäädännön pohjalla joka ikinen maahanmuuttaja. Täällä on syytä osallistua tähän yhteiskuntaan ja myöskin opetella suomen kieli tulla osaksi. Mutta näihin uussuomalaisiin
äärimmäisen negatiivinen suhtautuminen, jotka jotkut markkinoivat, tuntuu hämmästyttävältä, kun täytyy nähdä ne olosuhteet, mistä nämä ihmiset tulevat. Silloinhan ne olosuhteet pitäisi parantaa. Juuri ne olosuhteet. Kehitysyhteistyön määrärahoja ette halua nostaa, vastusta niitäkin. Te olette olleet aika monessa hallituksessa, mikä ei ikinä tavoittanut tätä tavoitetta. Olenhan sitä jopa tavoitettukin. Ehkä tätä kautta päästään nyt tälle EU-tasolle, mistä näissä vaaleissa taitaa olla ainakin mun mielestä kyse. Eli mitä EU pitäisi tehdä pakolaispolitiikassa tai maahanmuuttopolitiikassa. Mielestäni nimenomaan mitä Kimmo sanoi tästä, että pitää ratkaista ongelmia siellä, missä ne on. Kyllä. Otetaan esimerkki Somalia, mistä nyt on tullut paljon pakolaisia, niin pitäisihan EU katsoa, mitä voitaisiin tehdä Somalian kriisin ratkaisemiseksi. Se on tätä EUn maahanmuuttopolitiikan ulkoista ulottuvuutta. Mutta kun kaikkea ei voida ratkaista, Mogadishussa vissiin taistellaan tälläkin hetkellä, niin mitä mieltä olette sellaista asiasta, joskus 90-luvun alussa, kun Neuvostoliitto romahti, täällä pelättiin, että tulee hirveästi venäläisiä pakolaisia. Olisiko Suomen, jos näin olisi käynyt, onneksi ei käynyt, silloin pitänyt pitää ne venäläiset täällä, muu Länsi-Eurooppa ei olisi tullut apuun. Itse asiassa meillähän on tämä aika nopeasti kasvanut tämä ulkomaalaisväestön osuus. Suomessa meillä on tällä hetkellä noin 200 000 uussuomalaista, jotka ovat siis syntyneet muissa maissa. Näistä yli puolet on EU-alueelta. Venäjältä on vain 10%, Afrikasta 7%. Että kyllä meidän täytyy nähdä tämä uussuomalaisuuden olevan ennen kaikkea Euroopan unionin sisäistä ihmisten liikkumusta ja toisaalta työmarkkinoille päivästöi halutaan aika paljon myös muualta päin Eurooppaa ja muualta päin maailmaa. Mutta mä luulen, että tässä meidän maahanmuuttajapakolaiskielteisyydessä silloin, jos sitä esiintyy, on enemmän kyse siitä pelkääjästä tai kielteisen tunteen kokijasta itsestään. Siinä vieraudessa joku pelottaa. Tai sitten siinä voi olla kysymys ihmisessä ihan vaan tosiasioista, että me ei ole yksinkertaisesti onnistuttu a. kotouttamaan ja b. tämä tarve tälle ikään kuin työperäiselle maahanmuutolle niin on jäänyt loppujen lopuksi aika sekin toteen näyttämättä, että voidaanko me esimerkiksi pelastaa huoltosuhdetta maahanmuutolla, niin se on hyvin kyseenalaista. En väitä. Eikä sanokaan, että näin pitäisi. Vanhainkodeissa varmasti tarvitaan, mutta meillä on muutamia aloja. Eikä sanokaan, että näin pitää tehdä, koska ihmisiä vaan aloja, siksi pitää tänne tuoda, että he on työvoimaa, jota siirretään sisään ja ulos. Suurin syy maahanmuutolla on itse asiassa perhesuhteet. Ihmiset rakastuvat rajojen ylitse, perhesiteitä rakennetaan, yli 30% tulee tätä kautta. Kotouttamisohjelma on sillä tavalla epäonnistunut, me emme panosta kunnolla suomen kielen opetukseen. Kotouttamisessa on ongelmia, maahanmuuttajia yksilöitä, joilla on ongelmia, mutta niin on kyllä kantasuomalaisillakin ongelmia ja rikollisuutta. Ja no, emme se on mikään suhtaudu syy lisätä maahanmuuttoa, että kantasuomalaisilla on ongelmia. Mutta ei ole myöskään syy leimata toisia ihmisiä vain siksi, että he puhuvat eri kieltä tai ovat eri värisiä. Eihän tässä ole leimattu ketään. Eikä jatkuvasti keskustelu käy ihan vääristä asioista. Ei Suomessa leimata kovinkaan paljon. Kysymys on ihan käytännön asioista, tarvitaanko oikeasti ja voidaanko ottaa vastaan. Kuka tarvitsee? Niin, tarviiko työvoimaa oikeasti? Eihän se ole ainoa aika. Ihmisarvosta. Onko ihmisillä oikeus? Sen takia kannattaa nimenomaan jakaa maahanmuuttoa, kun on kahdenlaista. On työperäistä ja on humanitaarista. Kyllä. Ja kummasta nyt puhutaankin milloinkin. Mutta jos puhutaan työperäisestä, niin silloin se perustuu tarpeeseen. Ja jos puhutaan humanitaarista, silloin se perustuu kykyyn. Ja näistä pitäisi puhua, eikä mistään niin kuin ihmisten oikeuksista meidän täytyy puhua. Kyllähän oikeuksista, mutta ei mistään maailmaa. Peloista, joita ei oikeasti edes ole olemassa, vaan puhua kyllähän asiasta. Kyllähän ne, jotka tulevat humanitaarisen perustein Suomeen, niin heidänkin pitää aika monella sellaisella, joka suhtautuu niin kielellä. Kyllähän niidenkin, jotka tulevat Suomeen humanitaarisista syistä, niin täytyy tehdä töitä. Ja mä en ymmärrä, minkä takia perussuomalaiset vastusti ulkomaalaislain muuttamista, joka nimenomaan paransi turvapaikkahakijoiden eduskunnassa vastustitte sitä. Mutta ei tämä. Meillä on parlamenttikausi jo 5 vuotta. Uskotteko, että tämä asia jollain tavalla saadaan siinä edessä ratkaistua? Ihan nopeat kommentit. Tuskin. Tämä on niin iso asia, tämä maahanmuutto, että tätä jatketaan kyllä seuraavallakin parlamenttikaudella. Ehdottomasti pitäisi yrittää saada yhtenäinen pakolaispolitiikka EU:hun. Mitä tulee työperäiseen maahanmuuttopolitiikkaan, niin se on toinen asia. Onnistuuko? Askeleittain kyllä. Yhteistä virastoa ollaan jo perustamassa ja yhteinen palautuspolitiikka on jo sovittu. Mutta Välimerelle ei pitäisi hukkua ihmistä tällä tavalla. Ei varmaankaan. Kiitoksia kaikille keskustelijoille.